viimeiset 7 viikkoa tässä on eletty tietenkin, niin kuin kaikki muutkin, hyvin erilaista arkea. Kelaa ihan sinne alkuun siitä, kun ennen kapin puolivälierää niin päädyttiin jäämään sitten siihen 4 viikon vuosilomalle. No tietyllä tavalla sehän on aina juridisesti sama asia kuin vuosiloma normaalistikin, että ei varsinaisesti saada ohjeista pelaaja tai seurata sen enempää, mutta halukkaille ja suurin osahan tietenkin haluaa viedä itseään eteenpäin, niin annettiin ohjelma ja jokainen sitten oma toimisti teki sen, mitä niissä olosuhteissa pystyy. Ja tietenkin paljon soiteltiin ja oltiin yhteyksissä tasaisin väliajoin ja varmisteltiin tietenkin tämä meidän osasto, joka on täällä yksin ulkomailta ja miksei tietenkin tuossa ne, jotka ei enää kotona asu ja ei ole vielä perheitä, niin että on varmasti kaikki kunnossa ja elämä menee niin kuin jollain tavoin tuossa eteenpäin ja kaikki sillä tavalla hyvin. Se aika varmaan itse asiassa meni yllättävän nopeasti sit loppujen lopuksi. Ja tasaisin väliin tietenkin kaikki oli aina kiinnostuneet, että miten tästä jatketaan eteenpäin, mutta sehän on niin kuin edelleenkin pienen epävarmuuden tai isommankin epävarmuuden takana se. Loman jälkeen niin ruvettiin harjoittelemaan, aloitettiin ensimmäinen viikko, vedettiin ihan etänä ja omatoimisia treenejä jatkettiin, mutta jaettiin pelaajille sykemittarit ja ohjelmat ja sitten tietenkin sai palautetta niistä harjoituksista, mitä tehtiin. Ja nyt sitten pikkuhiljaa pienryhmissä tässä sit harjoiteltu. Ja oikeastaan nyt, mitä sitten on tässä, tämä on nyt hetkinen toinen täysviikko takana tätä pienryhmäharjoittelua, mutta ollaan erilaisia keinoja käytetty. Et me ollaan Zoomissa tavattu aina, viikko oikeastaan aloitettu sillä, että ollaan tavattu Zoomissa. Et me ei siellä niinkään ei olla harjoiteltu sitten, että me ollaan itse asiassa luettu kirjaa joukkueen kanssa ja sitten aina neljä pelaajan ryhmissä, sitten on aina pari lukua menty eteenpäin ja sitten on, käyty yhteenvetona läpi ja vähän keskusteltu siitä. Ja oikeastaan ajatus on siinä, että joku ehkä yksittäinen pelaaja voisi saada siitä jonkun oivalluksen, joka ehkä sitten kantaa sinne, että tekee asioita vielä vähän paremmin ja vielä vahvistaa sitä omaa sisäistä motivaatiota. Ja sitten tietenkin joukkuetasolla niin ihan näitä toimenpiteitä, jotta taas tunnetaan toisiamme vähän paremmin ja saadaan sitä ilmapiiriä joukkueessa, jota rakennettiin vuoden alusta lähtien, niin ylläpidetään sitä ja miksei myös vähän syvennetä. Sitten mitä muuta ollaan tehty tuossa etänä, niin pelillisiä asioita, niin siellä on eri pelaajilla erilaisia tehtäviä vähän analysoida. Joku analysoi omaa pelaamista, meidän joukkueen pelaamista ja mitä siinä voisi tehdä jollain tavoin paremmin tai mitä tehdään niin hyvin. Ja joku sitten kattelee ehkä vähän korkeammalta tasolta maailman huipulta ja jostain siitä väliltä erilaisia joukkueita. Ja miettii sitten peliä vähän eri kautta, että voisiko siellä olla jotain, joka voisi toimia meillä tai mitä joku tekee tosi hyvin ja minkä takia ne tekee jotain asiaa hyvin ja sen sellaisia. Siinä on oikeastaan ne, mitä me näin niin kuin etänä ja tietokoneyhteyksien kautta ollaan toistaiseksi tässä työstetty. Ja no niin kuin sanottu, niin sitten 2 viikkoa tässä sit myös pienryhmissä ja siinä meillä on pelipaikkakohtainen jako ollut, että meillä on maalivahdit mukaan lukee, niin 6 ryhmä, jossa kaikilla on oma valmentaja ja pelipaikkakohtainen jako tai sitten semmoisia pelaajia, jotka todennäköisesti pelaa paljon lähellä toisiaan ja saadaanko niiden pelipaikkojen tai pelaajien välistä yhteistyötä syvennettyä ja erinäköistä oppivat tuntemaan toisiaan ehkä vähän vielä paremmin ja minkälaisia maneereita kullakin on ja sitten totta kai ennen kaikkea se ollaan pelipaikkakohtaisia asioita ja toistoja ja tiettyjä automaatioita vähän työstetty siinä, mutta aika vahvasti fysiikan kautta. Että semmoinen suurin juttu tuossa on, että mitä ei kuitenkaan yksin ei pysty tekemään, ei pysty semmoisia
pitkiä juoksuja, sitten pallo pomppaakin vähän yllättäen, joutuu reagoimaan johonkin, niin sitä fysiikkaa sitä kautta, että vähintään ylläpidetään, jotain asioita voidaan kehittää, ja sitten kun tästä sitten päästään harjoittelemaan, niin ollaan semmoisessa fyysisessä vireessä, jotta niin kun pystytään saman tien aloittamaan se harjoittelu, että vältetään silloin ainakin on isompi mahdollisuus välttää kaikki loukkaantumiset sitten siinä hetkessä, kun saadaan siihen vastustajan mukaan, ja vielä enemmän tulee semmoisia kontrolloimattomia suorituksia, kun joutuu erilaisiin asioihin reagoimaan, niin siinä oikeastaan ne semmoiset isot painopisteet ja teemat noihin pienryhmäharjoitteisiin. Talven pelit, tietenkin niihin on ollut aikaa palata tässä nyt moneen kertaan, ja vahvasti plussan puolella mun mielestä monella tapaa. Jos me ajatellaan tietenkin talven peleissä, siellä on aina kaksi isoa vaikuttavaa tekijää. Pelataan pienissä halleissa, joka tuo oman lisänsä peleihin, on lyhyt matka maalille, kaikki tapahtuu vähän nopeammin. Ei välttämättä palvele tietyllä tavalla meitä niin paljon, että tasoittaa tasoeroja, mutta sitten taas toisaalta siellä kaikki joukkueet on se oman pelin kehittämisen edellä, sillä edellä lähestyy pelejä, ja ehkä tuossa on ollut semmoisia pelejä, joku vastustaja on lähtenyt semmoisella pelisuunnitelman, mitä ei tule tekemään kauden aikana meitä vastaan tietyllä tavalla vähän niin kuin kerjännyt verta nenästään, joka sitten niin kuin ollaan ratkaistu peli tietyllä tavalla helposti. Todennäköistä on kuitenkin, että me kaudella kohdataan enemmän semmoisia joukkueita, jotka puolustaa matalassa blokissa passiivisesti, vähän niin kuin oli tuolla Bergenissä Brannia vastaan se viimeinen 60 minuuttia. Että se olisi todennäköisesti ollut edessä, kun kappia ruvetaan pelaamaan niin, että tappiosta tippuu pois, ja viimeistään siinä vaiheessa sitten, kun liiga alkaa ja kohdataan vähän mitä joukkueita, jotka lähtökohtaisesti on altavastaajia, selkeitä altavastaajia. Mutta jos sitä peliä purkaa, niin kokonaisuutena niin hyökkäämisen kautta niin pystyttiin olemaan monipuolisia. Edelleen se tietyllä tavalla se iso kuva on hieman tuunattuna samanlainen, mutta isot periaatteet on samoja. Metodi, miten sitä harjoitellaan, on suhteellisen samanlainen. Aina se vähän kehittyy. Tänä vuonna meillä on ollut iso tausta tässä mukana. Me ollaan pystytty jakamaan palautteen anto vielä pienempiin osiin niin palavereissa kuin sitten vaikka pelataan 11-11 kentällä, niin saadaan monelle pelaajalle palautetta koko ajan, joka varmasti on sellainen asia, mikä vie asioita eteenpäin. Mutta niin kuin se, mitä ollaan haluttu tehdä eri tavalla, niin jo ihan siitä vaiheesta me ollaan haluttu löytää pelaajia, jotka pystyy juoksemaan kovaa, jotka ymmärtää sen, koska pitää juosta kovaa, jotta niin kuin siitä on jotain hyötyä jalkapallokentällä, ja vielä on pallollista laatua sen verran, että se pallo pysyy sen verran jalassa, että se ei ainakaan suoraan vastustella tai kentän rajoista ulkopuolella, kun sitä syötetään siihen kovaa vauhtiin. Mun mielestä se on näkynyt siinä meidän pelaamisessa hyvällä tavalla, ja riippumatta siitä, miten vastustaja haluaa meitä vastaan pelata, että haluuko ne puolustaa korkeata, haluuko ne prässätä meidän maalivahtia asti tai putoako ne matalampaa blokkiin, niin kyllä meillä on se iso halu, että me halutaan sitä vastustajan puolustuslinjaa uhata koko ajan niin, että siellä on joku tai jotkut pelaajat, jotka juoksee sinne vastustajan linjan taakse. Siinä on jotain pelaajia, jotka on siinä vastustajan linjan etupuolelle niin, että vastustaja joutuu tekemään tosi paljon valintoja, ketä ne rupeaa puolustamaan, saadaan siihen paljon epätasapainoa siihen linjaan. Ja sitä kautta me pystytään hakemaan enemmän ratkaisusyöttöjä. Kaikkihan tietenkin se on selvä juttu, että kaikki niistä ei mene omille, kun sitä määrää lisätään, mutta samaan aikaan sitten se juoksuvoima plus totta kai se kentän täyttäminen on tärkeässä osassa siinä, mutta se juoksuvoima ja se semmoinen dynaamisuus auttaa meitä siinä, että me pystytään sitten olemaan niissä tilannepresseissä kakkospalloissa vahvoja, ja se on ollut se näkynyt ja mihin me ollaan ollut tyytyväisiä, ja totta kai kaikkia pitää pystyä ja pystyy parantamaan paljon, ja semmoisia. Meillä on ollut paljon maalipaikkoja, monipuolista pelaamista, mutta me varmasti voisi olla enemmänkin maalipaikkoja.
viimeisten syöttöjen laatuajoitus, keskitysten laatu, maalintekoalueelle liikkuminen. Siinä on semmoisia isoja, joilla me oltaisiin voitu luoda vielä useampia paikkoja noissa peleissä, mitä ollaan pelattu. Ja vielä niiden, niin kuin, totta kai niiden paneminen sisään, joka on hyvin oleellinen asia tässä lajissa. Ja eteneminen keskeltä, siinä meidän pitää olla vähän monipuolisempi, löydetään kolmansia pelaajia, että se meidän keskustan tasapaino on välillä vähän liikaa hajonnut, tai me ollaan tehty se väärään aikaan, että välillä tarkoitan sitä, että halutaan hyökätä kaikilta keskustan kolmelta kaistalta, niin välillä me voidaan rikkoa se tasapaino, mutta meidän pitää tehdä se oikeaan aikaan, niin se niiden hetkien tunnistaminen varmasti on tärkeää. Mitä on tapahtunut, kun me ollaan menetty pallo? Me ollaan oltu hyviä tilanne prässissä ehdottomasti. Se pelaajien asenne ja se aggressiivisuus ja se niin kuin nopea reagointi on ollut tosi, tosi hyvällä tasolla. Ja sitä pitää vaan jatkaa ja pitää vielä parempaa sit tasapainoa siellä meidän viimeisessä linjassa niissä hetkissä. Ja puolustamisen suhteen kauhean paljon maalipaikkoa me ei olla päästetty, joka tietenkin kertoo siitä, että se kokonaisuus toimii ihan ok. Et sitten kun sitä lähtee purkamaan pienempiin osiin, niin totta kai korkeat on prässätty suhteellisen hyvin. Voitettu paljon palloa ylhäällä, luotu useampia maalipaikkoja niiden jälkeisistä hetkistä. Keskikorkean matala blokki meidän pitää puolustaa sitä tilaa puolustuslinjan edessä vähän paremmin. Koko ajan suojella sitä tilaa vähän paremmin. Puolustuslinjaa ehkä noin suoraan niin ei ole ihan kauheasti joutunut vielä paineeseen, mutta kuitenkin se maalipaikkojen vähyys niin kertoo tietenkin jostain. Ja kolme hölmöä pilkkuun, mistä me ollaan päästy maalit, niin niihin totta kai se fokus pitää pysyä niin kuin paljon parempana pidempään tai läpi sen ottelun, että ei voida pelata 90 minuuttia ihan hyvin ja luoda paikkoja ja tehdä yhtä maalia ja sitten niin hölmöillä yksi tilanne boksissa ja sit päästään niin kuin siitä vastustajapeliin mukaan. Se on tosi iso juttu. Riistojen jälkeen meillä on sama juttu vähän niin kuin nyt tilanteen varassa, kun me ollaan menetetty pallo, niin sama se pelaajien halu lähteä juoksemaan tyhjiin tiloihin, se on ollut korkealla tasolla ja sama juttu, sitä pitää jatkaa, koska meillä on nopea-alkaisia pelaajia ja meillä on pelaajia, jotka pystyy syöttämään palloa, niin ne on hyviä hetkiä meidän olla vaarallisia ja varsinkin mitä enemmän pelataan sitten semmoisia joukkoja vastaan, jotka on matalassa blokissa ja puolustaa, selustaa ja maalin edustaa, niin silloin ne hetket voi olla niitä meidän avainhetkiä luoda maalipaikka, kun me saadaan riistoja vastustaa vähän epäorganisoidumpia. Mutta tässä näin, niin kun näistähän voisi puhua yksityiskohtiin, mennä paljon enemmän, mutta tämmöisessä niin kun laajassa kuvassa ja laveasti käytynä läpi toi pelaaminen, niin tuossa se oikeastaan on. Nuori pelaaja HJK-edustusjoukkueessa, tietenkin oma taustaan on jo pit 2011 täällä. C15 aloitin valmentamaan ja sitten sen jälkeen 04:ssä 3 vuotta, niin sillä tavalla nuoret pelaajat on lähellä sydäntä. Ja aika moni näistä, jotka me tällä hetkellä on, niin on hyvin tuttuja jo niiltä vuosilta. Meillähän se on ihan selvä juttu, että meillä on yleensä aina täällä aika laadukas joukkue ja laadukkaita pelaajia ja täällä sitten niin kuin se breikkaaminen niin vaatii enemmän kuin jossain muualla. Ja voi olla, että maajoukkuessakaan ei ikinä joudu kauheasti pettymään, niin voi olla, että se ensimmäinen iso pettymys tulee siinä, että tulee tähän meille liigajoukkueeseen ja sitten ei mahdukaan suoraan pelaamaan. Niin sitten mitataan sitä pettymysten sietämistä ja sitä, että jaksaa painaa hommia viikosta toiseen. Ja tällä hetkellä tietenkin meillä on useampia 00 U21-ikäisiä, mihin laitetaankaan nuoren pelaajan se raja sillä tavalla. Ja jokaisen kohdalla nyt on tietenkin
tässä tulee niin poikkeusvuosi näin, että me ei vielä tiedetä, pelataanko kahta peliä viikossa, joka taas luonnollisesti vaikuttaa niin kuin monen mahdollisuuksiin, miten paljon joukkue vaihtuu aina rotaation takia pelistä toiseen ja niin poispäin. Ja sitten moni asia on hyvin erilainen tässä vuodessa sillä tavalla, mutta jos ajattelee nyt näitä meidän nuoria pelaajia, niin Kalle Kats tietenkin topparina pelipaikka on sellainen, että jos nyt veskari on se, jota vielä harvemmin vaihdetaan pelistä toiseen tai ottelun sisälläkin, niin toppari on sitten varmasti se seuraava pelipaikka. Ja Kalle viime kauden aikana Ropsissa ja sitten talven aikana meillä tuossa pelatessa niin meni paljon eteenpäin ja nyt itse asiassa oli tarkoitus lainata hänet jo ja, mutta nyt sitten tämä uusi tilanne tässä, niin katsotaan mikä on lopputulema ja siinähän pitää tietenkin punnita sitä, että jos ihan rehellisiä ollaan, niin meidän kannattaisi Kalle pitää täällä, koska Kalle, niin kuin sanottu, niin Kalle on hyvä liigatason pelaaja ja Kalle tekee meidän päivittäisestä toiminnasta parempaa, koska harjoittelee hyvin ja haluaa kehittyä koko ajan. Mutta samaan aikaan meidän pitää sitten punnita sitä, että Kalle pelaa sellaista pelipaikkaa, jossa ei kauheasti rotaatio tuu ja tarvii myös semmoisia pelejä, joissa voi kehittyä. Ja aika nyt sitten näyttää, että mitä sitten loppujen lopuksi tehdään sen suhteen, että lähteekö Kalle lainalle vai onko meidän mukana tässä. Sitten meillä on Santeri Väänänen. Pois jo viime vuonna pelannut paljon harmittava loukkaantuminen siinä syyskuun alkuun tai alkuun, joka sitten veny tuohon niin, että vasta nyt on tällä hetkellä ollut kuukauden päivät tuossa täydessä treenikunnossa. Itse asiassa tämä breikki tähän niin tuli Santerille hyvää aikaa, koska Santeri ehtii nyt täyteen kuntoon sitten, kun vihdoin päästään pelaamaan. Ja meillä on tietenkin erittäin nimekäs ja erittäin laadukas keskikenttä, mutta Santeri tulee ihan varmasti siihen taistelemaan peliminuuteista ja on tosi mielenkiintoinen nuori pelaaja ja tosi kiva nähdä, että on taas kunnossa ja ihan varmasti haastaa siinä kokeneemmat tasaisesti tuossa, kun kausi lähestyy. Ja Matti Peltola keskikenttä pelaa myös. Sai vähän sillä tavalla, pelasi viime vuonna kakkosessa ihan OK-kauden ja sai tuossa talvella mahdollisuuden ja käytti sen niin treeneissä kuin niissä peleissä, missä minuutteja pelasin, niin käytti sen hyvin. Ja varmasti tässä aika näyttää sitten myös sen, että mikä on kaikista järkevin suunnitelma hänen kanssaan. Että voi olla, että kaikista parasta on harjoitella tuossa hyvien pelaajien keskellä, katsoa mitä kokeneet ammattilaispelaajat tekee joka päivä tuossa harjoituksessa, oppia siitä ja sen jälkeen dominoida 0-4 riveissä ja olla taas ensi vuonna ja tietenkin tsempata siinä samalla tuossa liigajoukkueen minuuteista ja olla sitten niin kuin 2021 pykälää valmiimpi taas sitten siihen. Sitten on tietenkin taas jo näitä, jotka on pelannut jo liigaa. Enok viime vuonna Kokkolassa. OK-tehot joukkueessa, joka putosi sarjasta ja taistelemassa tuossa pelipaikasta laiturina. Meille ihan semmoisia puhtaita laitureita ei kauhean montaa ole siinä. Ja tasaisuus on varmasti mitä Enokilta tarvitaan siihen, että tässä ottaa paikkansa pelaavasta kokoonpanosta jatkuvasti niin treeniviikoilla kuin sitten peleissä. Pystyy suoriutumaan siitä peruspelaamisesta etenkin, niin siitä ja tekee jatkuvasti voittavia tekoja joukkueelle niin pallon kanssa kuin ilmankin. Sitten Epa Vertainen. Ei enää mun mielestä, mä en laske Epa enää nuoreksi pelaajaksi sillä tavalla, että mä ajattelen, että nuori pelaaja on sellainen joka ei ole vielä pelannut Veikkausliigaa kauheasti. Epa alkaa nyt, Epa puolitoista vuotta pelannut liigaa ja viime vuonna paljon minuuttia. Epan vahvuuksia, pystyy pelaamaan monta paikkaa, pystyy tekemään asioita, joita harva pelaaja pystyy tekemään, jotka johtaa maalipaikkoihin ja joko itselle tai kanssapelaajalle. Ja oikeastaan vähän sama tilanne kuin Enokilla sillä tavalla, että nyt pitää saada se tasaisuus otteisiin tietyllä tavalla ja sitä kautta tulla tuohon. Ottaa se paikka tuosta edustusjoukkueen pelaavasta kokoonpanosta. Ja se Sepa oli hyvässä vireessä tuossa ennen kuin jäätiin breikille. Sitten meillä on tietenkin vähän kokeneempia näitä omia kasvattajia, jotka on pelannut jo pidempään. Niko tietenkin. Niko täyttää tänä vuonna 27. Ollut itse
jo pitkään nähnyt paljon, ollut hetkinen, olikohan 2013, kun oli ensimmäinen täysvuosi ja nähnyt paljon tuossa ja nyt te ottanut sitten niin ensimmäistä kertaa, ensimmäistä vuosi Niko on kapteeni tosi ottanut sen rooli erinomaisesti tässä vuoden alussa haluttuun ja pelillisesti varmaan kehittyy koko ajan, koska tämä nyt kolmas kausi sitten, kun Niko pelaa pakkia, niin ihan varmasti menee eteenpäin siinä pelipaikkakohtaisessa laatutekijöissä, kun taas saa lisää kokemusta sillä pelipaikalla ja oikeastaan ajattelee Nikoa pelaajana persoonana, niin siinä on niin kaikki ainekset olla semmoinen seura-ikoni tässä niin seuraavat vuodet. Varmasti pystyy pelaamaan vielä usean vuoden tosi hyvällä tasolla ja sillä tavalla niin makea pelaaja ehdottomasti seuralle ja toivottavasti pysyy täällä pitkään. Lukas Lingman tietenkin, Lukas täyttää 22 tänä vuonna, tai on muistaakseni täyttänytkin. Ja Lukaksen mä tunnen pitkältä ajalta, että Lukas oli 13-vuotias Kaipo Alman turnaus, 15-vuotiaiden epävirallinen Suomen mestaruusturnaus. Lukas oli 13-vuotiaana silloin, kun 2011 meidän mukana tuolla Porissa turnauksessa. Ja pitkä historia tietenkin Luken kanssa. Ja Lukessa on varmaan semmoinen niin kuin iso, itse asiassa semmoinen iso opetus monelle junnupelaajalle ja hyvä tarina, koska mä en usko, että kukaan on ikinä niin kuin kyseenalaistanut Lukaksen laatua ja potentiaalia jalkapalloon, jos ajattelee sitä laatua pallollisena pelaajalle, miten Lukas löytää semmoisia syöttölinjoja, mitä moni tai tosi harva löytää ja miten pystyy toimittamaan pallon vielä sinne niin kuin oikealla kovuudella ja oikeaan kohtaan. Ja tietyllä tavalla sitten se breikkaaminen täällä jäi niin kuin tulematta siinä ekassa vaiheessa ja nyt ollaan sitten siinä pisteessä, että se minkä takia me tänne Lukas hankittiin, niin ehdottomasti niin avainpelaajaksi. Ja varmaan suurin opetus tuossa Lukessa on sitten se, että Luke on tuossa vuosien saatossa ymmärtänyt sen ja sen, että mitä se vaatii, jotta oikeasti pystyy pelaamaan korkealla tasolla Veikkausliigassa ja sitten toivottavasti myös vielä isommassa ja kovemmassa sarjassa löytänyt sen, että tässä joutuu ja pitää tehdä asioita, jotka välillä vähän tuntuu epämukavilta. On ne sitten pelillisiä asioita ja esimerkkinä vaikka kaksinkamppailu tai kakkospallo ja miten niistä pitää kamppailla ja miten niitä pitää pystyä laittamaan kroppa likoon, kun niistä pelataan tai harjoittelun suhteen, miten se on välillä pitää juosta vähän kovempia juoksuja, jotta sitten niin kuin pystyy pelissäkin juoksemaan kovaa ja mahdollisimman usein. Mutta mun mielestä siinä on tosi hyvä opetus monelle pelaajalle ja miten se vaatii kärsivällisyyttä ja kovaa duunia päivästä toiseen.